Terve, tässä ois Spedekede. Mä ajattelin aloittaa uuden Let's Play-sarjan. Laitetaan. En osaa laittaa sitä. Mennään heittomerkkiä. No niin, aloitetaan. Aloitetaan vaikka puun hakkaamisella nyt tietenkin. Hittaapa se vaan. No joo. Joo, mä oon vähän hiljainen. Tommonen aika video, enkä mä yleensä, tai mä keskityn niin paljon tähän peliin, että mä en hirveästi puhukaan. Hakataan nyt tästä vähän puuta ja mennään etsimään, minne vois rakentaa jonkun pienen tönön. Mutta sellainen. Niin. Kohta alkaisi olla niinku tarpeeksi ainakin puuta. Ei juosta. Kuule nälkään kohta. Onks täällä? Katso tänne puolelle. Otetaan kivelle. Saadaan hieno kivilattia meidän taloon. Sitten heti. Ei riitä mitenkään. Ja lisää puuta. Kello on tällä hetkellä 7:42. Tää kouluaamuna niinku teen tätä videota. Yes. Mä teen tästä vaan tämmösen aika pienen pätkän. Jos mitään tämmöstä edes 12 minuuttia. Rakennetaan tähän jonkinlainen tönö. Joo. Dammit. Tää tulee pientänä. Hyvin pieni. What? Kuuluu niitä kuoli. Niin. Hakataan taas vähän lisää puuta. Tää. Joo.
Mutta voitte kyllä, kun mä jossain vaiheessa lisään tän YouTubeen, niin te voitte niin näitä ehdotuksia laittaa tänne, että mitä mä voisin tehdä. Jos sulla on paljon hyviä ehdotuksia, niin sitten tehdään jotain niistä, mutta jos tulee vähemmän hyviä ehdotuksia, niin sitten tehdään kaikki niistä yksinkertaista. Pari puupalasta ja katsotaan vielä, että saadaan tehtyä ovi. No toi riittää. No hakkaan mun kuolit täältä vedestä. Okei, tää vähän kestää näköjään. No nyt aloitus ei oo mikään iso tullut tähän näin, kun pitäis 8 olla koulussa. Niin. Tästä on vähän parempi mainaa. Koolit tästä näin. Voisella tossa on lisää. Ylös, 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 ylös. Noin. Okei, kyllä mun puuta pitää vielä hakkaa lisää. Missä se puu, mitä mä hakkasin tossa? Ihan ok aloituksen on nyt saanut tähän näin, että hyvä talon paikka ja puuta on vieressä riittävästi ja tällä. Ai niin, ja ruokakin pitäisi olla varmaan jostain. Sitten mulla on muuten erikoisia noita kananlihat esimerkiksi. Tai tämmöstä CPtä. Erikoishienoja, näkymättömiä. Sitten vähän kiveä otetaan pois. Saadaan vähän sen kiveäkin sitten. Pystytään laittaa parempia välineitä tekemään tietenkin. Tää uuni tehtäis ja sitten tämmönen nimeltään kuin kivipikaksi. Joo, ja miekkakin varmaan olisi ihan kannattavaa tehdä, kun pelaa nyt zombeilla. Tehdään tikkuja, miekkaa, pikaksi, noin, uuni, näyttämään, ruokaa, kana, kana. Niin. Joo, mulla on hieno raakakana. Tässä on niin mahtava. Näkymätön. Mä en tiedä, kun mä päivitin tän, niin tähän tuli varmaan joku bugi, että sitten mä saan niitä uusia lihoja ja mulla sen tästä täkkää tää ruoka. Mitä nyt sen haluaa sanoakaan. Vähän ruokaa tulemaan sieltä. Toivottavasti tää on tämmönen jännä tää mun kuuka chickeni. Kun mä uskon. Kyllä, eikö se oo hieno? Hieno kana. Todella hieno kana.
Ai niin, poistaa Justinkin vielä. Laittaa kaikki ruina. Noin. Mutta mä ajattelin nyt lopettaa, koska pitäisi niinku lähteä kouluun. Et se olisi niinku tältä erää moro.